opettajana ehkä opetat useampaa kouluna etäältä. Ja tämä tietysti mahdollistaa tietoja viestintätekniikkaa. Tähän tarvitaan sinun kirjallinen lupa, että näin voi tehdä. Joskus näitä oppitunteja nauhoitetaan ja siinä tulisi huomioida seuraava seikka. Jos opetuksessasi käytetään oppimateriaalia, jota suojaa tekijänoikeus, siihen tarvittaisiin tämän tekijänoikeudenhaltijan lupa. Onneksi digilupa kattaa tämän, eli se sallii sen, että tällaisessa etäopetuksessa näkyvä materiaali voi taltioida. Mutta sen välittäminen tulisi tehdä vain tämän oppilaitoksen omassa sisäisessä tietoverkossa. Ja tämä asettaa erittäin suuria ongelmia siinä tapauksessa, että meillä on kunnan välisiä yhteistyöprojekteja. Tämä ei välttämättä onnistu laillisesti riippuen, miten tulkitaan, mikä on oppilaitoksen sisäinen tietoverkko.